No niin, se on Barlokki tässä, terve. Tuossa katkesi tuo video. Nyt kyllä täytyy sanoa, että tämä oli feilaus. Oli äsken tulla niin lähellä oli tulla ylös, että minä päätin, että minä en jatka enää tätä. Ja se jäi kiinni. Se jäi tuon vertaisesta kiinni. On kyllä niin hirveä olo, että oli kyllä niin lähellä tulla ylös. Mä jo hallailin tuolla pönttöä, että jos tullaan. Hallaili Iido. Mitä hän hallaili? Iidoa, Idoa, niin. Ei näissä ole mitään järkeä. Vieläkin vähän polttelee huulia. Kyllä minä tai Vesku antaa sulle tämä. Minä en jaksa näitä syödä ainakaan. Mulla on jotain minkä me toista tarvitsen. En muuten tuu syömään tuomasta enää. Tuo oli jo ihan tarpeeksi. Jos nuo on vielä, niin herri jumala. Mutta onneksi aurinko paistaa. Oh. Joo, kunhan tässä nyt selviää tästä. No mulla on ainakin pakko lähteä käymään siellä kylillä. Käydään, älä hoppuile. No en. Ui. Mutta ei siinä. Jos tykkäsit videosta, niin käy tsekkaa ja paina paukkuu ylöspäin ja myös sitä toista videoa. Varmasti on tuskaisen näköisiä ilmeitä mulla siinä, kun mä syön sitä. Hyi hemmetti. Mutta joo, onneksi ei ihan tullut vielä ylös. Saattaa tulla vähän myöhemmin, mutta en jatka enempää. Joskus täytyy vaan luovuttaa. Barlokki kiittää ja kuittaa ja se on morjes.